tervetuloa takaisin ja toivottavasti teillä oli oikein hyvät ja antoisat työpajat ja ehditte vielä kahvillekin. Meillä on tähän näin, laitetaan vähän ohjelmaa sillä tavalla uusiksi, että siirretään 5 minuuttia loppupäivää eteenpäin. Ja tähän väliin meille tulisi opioidikorvaushoidon potilasyhdistyksen tervehdys. Tämä on oikein ajankohtainen aihe nyt. Olkaa hyvä. Ja terve kaikille, on Kaskelan Teemu ja OK-hankkeesta ja mä ja monet muut kokos ihmisiä yhteen eri puolta Suomeen, jotka on korvaushoidossa ja halusi vaikuttaa hoitoon. Ja mulla on kunnia esitellä Niemisen Harri, joka on eilen perustettu potilasyhdistyksen puheenjohtaja. Jep, tosin enhän minä sitä perustanut. Meitä oli paljon porukkaa ja eilen 10.10. tämmöinen järjestö nimeltään OKEY, opioidikorvaushoidon edistämisyhdistys. Ja hallitukseen valittiin ihmisiä 8 eri paikkakunnalta. Eli ihan hyvä kattaus. Ja tarkoituksena meillä on opioidikorvaushoidossa olevien ihmisten ihmisarvon ja hyvän elämän turvaaminen. Edistää ihmisten tietoisuutta korvaushoidosta ja vähentää hoitoon liittyvää leimaa ja ennakkoluuloja. Antaa voimia jäsentensä omaan kuntoutumiseen. Hoidon käytäntöjen muokkaaminen paremmaksi. Lisätä korvaushoidossa olevien tietoisuutta omista oikeuksistaan. Parantaa korvaushoidossa olevien mahdollisuuksia vaikuttaa itseään ja hoitoaan koskeviin asioihin. Kiinnittää huomiota paikkakuntakohtaisiin eroihin korvaushoidossa ja edistää valtakunnallisesti hyviä käytäntöjä. Valvoa jäsenistönsä etuja ja toimia asiantuntijana opioidikorvaushoitoa ja opioidiriippuvuutta koskevissa asioissa. Siinä oli nämä pääkohdat. Ja sitten yhdistykseen voi liittyä korvaushoitoon tuleva tai jo hoidossa ollut henkilö. Jäsenmaksu on vapaaehtoinen. Yhdistykseen voi liittyä jäseneksi lähettämällä vapaamuotoisen hakemuksen sähköpostiosoitteeseen OKEY, jäsenhakemus ja gmail.com. Hoitoa toteuttavia tahoja ja kaikkia asiasta kiinnostuneita toivotaan kannattajajäseniksi ja kertomaan yhdistyksestä korvaushoidossa oleville. Ja tätä tullaan nyt sitten jakamaan eri paikkakunnille ja toivotaan, että jokainen, joka sen saa, niin sitten keräisi mahdollisimman paljon sieltä niitä jäseniä tähän. Ei mulla muuta. Kiitos kollegat ja työntekijät. Joo, kiitos Harri. Ja tosiaan vielä ehkä voisin painottaa sitten tosiaan, että nyt yhdistyksestä vastaa Harri. Sitten tosiaan 15 eri jäsentä. Mutta että mitä me muut voidaan tehdä, niin tosiaan kertoa sitä yhdistyksestä eteenpäin. Ja liittyä ihan itsekin kannattajajäseniksi. Me ei vielä tiedetä, koska se jäsenmaksu ikään kuin voidaan vahvistaa vasta silloin, kun säännöt on hyväksytty. Mutta että se varmaan tapahtuu se pian. Yhdistys rekisteröity. Niin. Mutta sitten tosiaan niin kun te voitte myös niin kun kannustaa taustayhteisöönne liittymään jäseniksi. Eikä pelkästään se, niin kun se yhdistyksen rahoitus on osittain siitä kiinni, mutta se myös niin kuin se tietyllä tavalla myös toimii semmoisena, niin kuin, että samalla se jäsenyhteisö sitten, tai kannattajajäsenyhteisö voi ikään kuin tunnustaa tämän yhdistyksen ja antaa sille tietyllä tavalla samalla asemaa. Eli se on niin kuin mun mielestä tosi tärkeää, että tosiaan näitä niin kuin taustayhteisöjä saataisiin myös jäseniksi. Ja sitten mun mielestä niin kuin tärkeää, että Harri, niin kuin Sami sanoi eilen, Lumpeen perustamisesta, että niin kun, niin kun se on kumminkin järjestänyt verkkomia aika iso homma, niin täytyy meidän niin kun ehkä kaikkien pitää katsoa ja kaikkien
katsoa, että kukaan ei pala loppuun. Että se on mun mielestä niin tosi tärkeää, että joka paikkakunnalla ihmiset katsoo ja ketkä tavalla jäsenenä, niin että niillä ainakin on sitten jotain tukea siihen, että uskaltaa jollekin sanoa, että jos niin tuntuu, että on liikaa, että se on niin kuin, se on hyvin tärkeää. Mutta ei mulla muuta. Mutta vielä aplodit kaikille. Joo. Kiitos. Kiitos.